Remo täällä ja ihmettelemme EA:n toimesta tänne huttiin tunkemia uusia kortteja viimeisten 7 päivän ajalta tässä videossa, joka päivittää niin sanotusti maailman täällä hutissa ajan tasalle. Se on viikon joukkue. Ja tämä on sen 18. versio järjestyksessään NR16 viikolle 2 vuonna 2016. Tämä viikon joukkue sisältää sellaiset pelaajat kuin Matt Duchene, Niklas Backstrom, Jordan Staal, Chris Versteeg, Thomas Plekanec, Andrew Shaw, Pierre-Marc Bouchard, Thomas Greilinger, Mike Sislow, Dmytro Timashov, Adam Helevka, Josh Hosang, Nate Schmidt, Nick Holden, Ryan Suter, Andy Green, Henrik Tömmernes, Mikko Lehtonen, Petr Mrazek ja Mika Järvinen. Hyökkäys, mitäs tää meinaa? 7, 8, 9, 0, 2. Versteeg jää 85 hopeapaketeista, voi saada 85. Näitä ei muuten oo ihmeellisiä. Kolmas pakkipari, Lehtonen, voi vaan plus ykkönen. Sitten täällä on vaan yksi hyvä pakki, jos on Suter. Green on 86, mut silti 3-4. Eikä maalivahde nyt niin. Mut hutin ulkopuolella siis näistä varsinaisesti NHL-pelaajista. Täällä on tietysti Schmidt nostettu AHL:stä, eli se on niinku normisti AHL-pelaaja ollut Hershey-Birchistä. Sitten Holden on 85 hutin ulkopuolella ja Green on 88. Mut muuten niin lähtökohtaisesti, mitä nyt ainakin tässä lähtisi arvioimaan, jopa Verst plus Suter. Tietysti niin kaikki nämä 6 hyökkääjää on vähintään 90 hutin ulkopuolella. Jotenkaan sinällänsä taas se hyökkäysosasto on laatu, mutta mitä se merkkaa nyt tässä vaiheessa, kun erikoiskorttiversioita on satoja ja satoja ja niitä tulee vielä enemmän ja totun jälkeen aletaan pikkuhiljaa kietoa tätäkin pelimuotoa semmoiseen pieneen pakettiin ja siihen semmoiset kivat lahjanarut päälle. Ja sen jälkeen se paketti viskataan digitaaliselle kaatopaikalle. Mutta ton viikon materiaali näytti tämmöseltä. 20 liveä, vaan 37 korttia siis yhteensä. Tämä on suuri yllätys. Siis puolet vähemmän melkein kuin mitä viime viikolla, mutta 6 potkia, niitä tuli nyt aika tasaisesti viikon mittaan. Oli siellä vähän hiljaisia päiviä, mutta huomenna tulee kuukaan joku Benetin 4+0 potkikin. Luulisin näin. Milestone 5, huonot junnut ja yksi flashback, niin kuin jo todettua, ja sitten ennen sitä All-Star Game viikon loppua, niin neitä varmaan tulee vaan yksi All-Star Game -kortti per viikko. Ja näitä muita kortteja, mitä tuossa nyt näkyy, eli niitä tuli yhteensä 17 kappaletta, ja ne oli seuraavanlaiset. Dion Phaneuf, paskat junnut, vielä vähän U20 -teemaa tässä kierrätetään, kuten huomaa. Jonathan Bernier, joka jotenkin oikeasti voitti ottelun. Flashback Brian Gionta 0506 kaudelta, jolloin tehtiin aika paljon maaleja. Siinä oli helppo tehdä se 48 maali, tai no helpompi kuin nykyään. Sanotaan näin Giontalla. Ja ootteko te muuten huomannut? Totta kai te ootte huomannut. Toi banner on niinku kopioitu Paluu tulevaisuuteen fontilla niin sanotusti. Ja tuo idea on mielestäni aivan loistava, kun ihan noi bannerit näyttää paljon paremmalta kuin ne normit, mitä oli aiemmin niistä flashbackeista. Ovechkin, Keith Vermet, Victor Hedman, Justin Brown ja All-Star Game -kapteeni, saas nähdä jos vaivautuu paikalle, mutta Jaromir Jagr. Ja jos tää trendi jatkuu samanlaisena, niin ensi viikolla tulee Keinistä ja sitä seuraavalla tulee Ovechkinista. Siis niinku tätä menoa. Anssi, joka ei saanut movia, Kopitar. Patrick Marleau. OE. Se se siitä. Muiden korttien hullut tilastoinnit siinä. Merkkipaaluja, Ovechkin ei kukaan sitä kyllä saa, mutta silti 1%. Kova. Keith, ei sitäkään kyllä kukaan tuskin saa, 2%. Mutta sitten tuolla käyttökelvollisia pelaaja. Marleau, jos sitten olisi tullut Movember, niin se olisi ollut kyllä aika optimaalinen kyllä. Sehän on ihan hyvä, sitä voi peluttaa keskelläkin. Sitten toi Phaneuf, niin mä nyt tiedä ketkä nyt oikeesti tota Phaneufia jaksaisi tunkea. Se on lefti, niin se tuntuu vähän semmoiselta massaselta, että kenen tahansa voisi valita tuohon paikalle, mutta mä suosittelen niitä halvimpia silloin, ja ei toi Phaneuf oo sieltä halvimmista päästä ainakaan. En minä tiedä. Vermettekin, niin se nyt jää vähän semmoiselle, että se olisi varmaan ihan hyvä semmonen alempien ketjujen sentteri alivoimapelaaja, mutta se on 87 merkkipallo, niin semmosia ehkä löytyy vähän halvemmallakin, jotka pystyy sitä tonttia vetää siellä
potkeja 6, siellä oli Bernier, josta ei sen ihmeellisempiä. Movembereita muuten tässä koko kollaasissa on sen 7 kappaletta, mutta ei Pärisee Carson siis. Elikkä 5 Movember-päivitystä. Potkeissa oli vähän laadukkaampi osa. Tuossa huomaa niin kuin esim. Nelson ja Vermette, ne on käytännössä identtiset keskenään, mutta silti Vermettel on niin paljon paremmat aloitukset ja muutenkin. Tosi Nelson on movi. Muuten sitä sai niin halvalla sitä movia silloin, että kai jotkut teki edes hullu rohviittia sillä. Osti sen movea hirveästi ja nyt myi sitten uudestaan, koska nyt se sitten nousi se hinta ja voisi niinku saada jopa nelinkertaisen voiton melkeinpä. Jos olisi myynyt tässä, kun se, kato kun se Movembereilla se hinta nousee korkeimmilleen ennen kuin se kortti tulee, koska kaikki tietää, että siitä tulee kortti, tai jos siitä ei tule, melkein. Nykyään se menee näin, melkein aina, mutta niin, 3% Kopitar. Se on muuten eka, tässä on muuten Ovechkin ja Kopitar on ensimmäiset 2 korttia NHL 16 hutissa, jotka nykyisten periaatteiden mukaan saisivat 98 kokonaisuuden hutin ulkopuolella. Sitten siellä on 5. tuo Hedmani. Ei siitäkään tullut Movemberi, on se kyllä kumma. Tuo Kopitar kyllä jotenkin luisu sit Movemberissa, se olisi ollut kyllä niin kova, jos se olisi saanut sen Movemberi. Nyt se on 9.3. Ja kukaan ei välitä, kun se potki maksaa ihan hirveästi ja ei tullut Movemberi. 7% Seikman Larssoni. Sekin ihan laatu. Ja toi Brani on vähän semmonen, että no se on raitti, mut ei se. All-Star Jaager 15% 80 kunto. Hidas, mää. Movember kuitenkin. Ja Giunta, no silläkin on 80 kunto. Se on 9% ja se on itse asiassa paras 80 kuntoinen raitti tällä hetkellä. Niin, jos te mietitte, että keitä peluttaa Taylor Hallin kanssa, niin ehkä siinä olisi se Flashback Giunta, olisi semmoinen optimaalinen vaihtoehto. Ja sit noin junut on ihan huono. Siinä se. Mitäs sitten Hut Live ja... täällä on prosenteilla yhteensä 5 äijää, vaan 5. Ja sit niissä on showkin melkein jossain 20%. No on se show kyllä itse asiassa ok. Miettii nyt semmos perusbudjetin äijiä. Noin muut kyllä alkaa mennä jo vähän budjetista vähän yli. No on siellä kuitenkin Kolein, Sutter ja Backstromin kaikkien Movemberit on kyllä aika hullui tällä hetkellä. Ja sen lisäksi Thomas Plekanec on niinku luikkinut sinne 9%. Silleen niinku että jaahas, mut siitäkään ei Movemberi, mutta kokonaisuus vasta 8-9, niin se ehkä se lähtis vähän normaaliin halvemmalla. Se on kyllä vähän pieni kokoinen, mutta en mä nyt tiedä. Dysein on biisti, Suteri on biisti, Backstrom on biisti, Verstiikko on ihan optimaalinen raitti. Ja sit tuolla on noita muita niinku Staali. No aloitukset joo. Verstiin, no en mä nyt enää. No se on vaan 85 kokonaisuus, voitte koittaa sitä. Katsotaan jos se vaikka yllättäis. Tai jos se on huonompi kuin joku ihme 84 raitti, joku ihme Zibaneja tai joku Joffrey Lupul. Jos se on huonompi kuin ne, niin tulkaa kertoa. Sitten tuolla on toi, no siis 80 kuntoinen aja, eli mihin pitäisi verrata? Radim Verbaattaa vai? No okei. Okay. Verstik on 80 kuntoista Holdenikin, niin hikisee niin kuin pääsi pistenä, mutta ja sitten on mihinkään. Rasek on pullamössöä. Andy Green on lefti, ja paljon parempia leftejä on noilla hinnoilla. No en mä tiedä sitten loppujen lopuksi. Ketkä nyt niitä Movemberejä osti? Minä ostin. Ja minä näen asian silleen, että leftejä on ihan hirveesti, jotka on parempia. Ja sit siellä on vielä, no ei ketään. Niin on se Bouchard siellä alhaalla, mutta siitä odottaa kyllä vasta totyä, koska silläkin on vaan 80 kunto harmillisesti. Ja keitä sen kanssa peluttaa, en tiedä, kun se on lefti ja se on niin pieni. Ja sit se on niin kuitenkin niin loppujen lopuksi se toty tulee olemaan ihan sairaan nopea. Siis se on kuin joku kunnon 80-kuntoinen Gadreau. Siis toi Bouchardin toty, mikä tulee sit joskus myöhemmin. Ihan varmana tulee. Katsotaan vaikka. Ja sit noi kaikki muut on vaan ihan huonoja. Ihan ihuusi siitä. Jahas, jos on kerta semmonen normisanottava sanottu, niin pitäisikö tässä nyt alkaa raapimaan kasaan jotain erikoispuhetta, niin kuin aina, semmoista, niin kuin semmoista kunnon semmoista löpinää videon loppuun, mikä niinku tarkoittaa sitä, että ne palkitaan, jotka kuuntelee videon loppuun tai jotain, mutta ei mulla ole mitään ihmeempiä tässä, kun vaan miettii nyt sitten, että niin se spesiaali, mitä mä lupailin sitä Guanataa siinä 2000 tilain giveaway-videossa, missä mä vaan infosin siitä ja sinne tuli loistavasti lähemmäs 150 kommenttia. Jos teillä on vieläkin jotain kysyttävää, niin sinne vaan lisää. Mä näen ne, mä listaan ne ylös. Mä oon jo vähän lajitellut niitä
ja kattonut niitä silleen järjestykseen siitä, mutta sitä videota ei kyllä todellakaan tule ennen jotain tyyliä helmikuun puoliväliä, koska tai ehkä jopa menee jopa sinne talvilomalle. Täällä se talviloma on viikko, mikä se nyt oli, se on se helmikuun lopussa kuitenkin. Niin en tiedä yhtään, koska sitä varten mun olisi saatava yksi semmoinen teknologinen tuote, mikä parantaa sitten sitä, että saa niitä videoita jalkeille. Ja sitten kun sen saa, niin siitä lähtee myös paljon uusia videoideoita. Se olisi hyvä, koska mä nyt oon vähän umpikujassa näiden sarjojen kanssa, koska tietysti mä haluaisin lataa ihan hirveästi videoita, koska se on kivaa ja näin, mut kun ei vaan pysty. Ja semmoset helpot videot, ne on niinku gone. Ei ole semmosia. Ja tää viikon joukkue, niin tää on tarkoitettu informatiiviseksi, ei miskään semmoseksi ihme rallattelu, lällättelyksi tai mitään semmoseksi niinku helpoksi videoksi, vaan tää on silleen, että tätä analysoidaan ja noin diat, mitä tuossa on, niiden tekemiseen menee se 2-3 tuntia ainakin, jos ne tekee ne diat, mitä näissä videoissa näytetään. Ja näin videon loppuun on hyvä palkita katsojat ennakkotilauspaketilla. Oiskohan näkemiin tältä erää.